Me ollaan tässä illan aikana soitettu vähän kaikenlaista, mutta painopiste on tietysti niin kuin nojannut paljon sinne peruutuspeiliin, vanhoihin kappaleisiin. Joten sitä taustaa vasten olisi ihan hienoa soittaa teille myöskin jotain vähän tuoreempaa materiaalia. Tää on tää seuraava peräisin alkuvuodelta, tää julkaistiin tämän vuoden puolella. Niin kuin useissa mun kappaleissa, niin tässäkin on tarina. Tässä on päähenkilönä tämmönen pikkurikollinen, joka tekee epämääräisiä asioita. Tää kappale sijoittuu 80-luvulle. Tää kappale sijoittuu Pohjanmaalle. Tää kappale sijoittuu Fort Townukseen. Tässä poltetaan tupakkaa. Tässä läträtään bensan kanssa. Tällaisia asioita tuutte kuulemaan seuraavan 4 minuutin aikana, koska tää seuraava biisi on nimeltään P niin kuin puukko. P niin kuin Pohjanmaa. Maailma, mutta pieni kuin puukko, pieni kuin puukko.